Minä tuhoan teidät, koska saan sen aseen, ja minä tuhoan teidät sen takia, että saan sen aseen. Ja reitti on selvä. Metallikasa ei tiedäkään, mitä me tehdään, joten me voidaan tutkia sen aseet ja tuhota se. No niin, tuhotaan toi kasa. Nyt minä tuhoan teidät, te ette voi voittaa minua. Otenka valmistautukaa tuohon 1, 2, 3 ja... Hei! What? Miksei minä voi ampua? Nyt sä oot kippuraissa, sä voit tappaa meitä. Minä tuhoan teidät. Hei mitään! Me voitettiin! Mä oon ilosi, jee! Ihanaa! Nyt sä voit häipiä, kun me mennään kahville ja pullalle, Jouko. Ei ikinä! Ne hyökkää tuon kimppuun, varokaa! Teidän varta liikkua. Okei, mennään. Meillä ei tarvitse voimaa. No, käytetään tavarageneraattoria. Voi, ne törmää! Meidän pitää tehdä jotain. Jouko, tehdään nyt jotain. Varokaa! Me törmätään ja kuollaan! Mä oon ohi!